Imam tu čast da imam strankinju iz Finske u ordinaciji. Good morning, good morning. What's your problems? No siis, mun kaverilla on poikaystävä, mutta mä oon niin palavasti ihastunut siihen ja mä en yhtään tiedä mitä mun pitäisi tehdä, koska se on kuitenkin mun hyvä ystävä, mutta mä en haluaisi loukata sen tunteita, mutta mä oon niin ihastunut siihen poikaan. Next. Ja sitten kun mä en yhtään tiedä, koska se voisi olla mun elämän rakkaus, mutta kun mä en oikeesti, se on niin vaikeaa, kun se on mun paras ystävä, se on mun sydänystävä, ja mä en yhtään tiedä. Next. Ja mä en nyt yhtään tiedä, mitä mun pitäisi sanoa, mutta koska mä ollaan tunnettu 10 vuotta, niin en mä tiedä, että kannattaisiko nyt jonkun pojan takia jättää sitä, että... Nisam ja tebe svakako ništa razumao, iskreno ti kažem, ali nema veze, znam tvoj problem. Znači, zlatno pravilo, uvek biraj okruženje u kome su svi nasmejani, pa tvoj problem će biti rešen. Hvala. Ale pa ti znaš srpski.